hellumarei jokaiselle. Joo, se olisi työviikko takana ja ensimmäinen ja tähän äiti. Oottakaa. Entistä asti se ihan kunnolla siivota, kun meitä oli vain 2. Tänne oli 3. Ohjaaja plus 1 siipoja ja mikä on myös työkokkelussa ja minä. Mikä on kun minä käyn työkokkelussa ja tälleen. Äsken kävin vähän maalimainoksia ja kelemassa tuonne pari kerrostaloa ja jos huomenna jatkas vielä noita ja sauna ja pyykinpesuus heti aamusta ja tälleen. Mutta pitäytti ihan ja tälleen, niin kuin morjens.